Mä oon Hanne Ojanperä. Numerolla 15 pelaan PK35 Vantaassa. No, paras jalkapallomuisto. Ainakin mitkä on jäänyt hyvin mieleen on nuorten maajoukkueet, niissä kun ollaan päästy jatkoon. Ja sitten kyllä, mut silti ehdoton ykkönen on kyllä se, kun voitettiin Suomen mestaruus Ahvenanmaalla, kun se meni viimeiseen peliin. Ja sitten meillä oli pakkovoitto edessä ja sitten hoidettiin se 2-1. Niin se oli kyllä hyvä fiilis, kun voitettiin siinä tiukassa pelissä. Joskus nuorempana niin mun pikkuveli meni jalkapallokouluun ja mun vanhemmat yritti eka saada mua johonkin palettiin, mutta ei siitä sitten oikein tullut mitään, niin sitten ne vei mut sinne mukaan, kun mä halusin, niin siitä se sitten lähti. Mä pidän saman moton, millä mä oon mennyt jo monta vuotta, että ei ole olemassa tyhmiä kysymyksiä. No, oikeastaan aamuisin vaan on silleen, että käy jossain vähän kävelemässä, että saa ajatuksia pois. Mutta ei oikein ennen peliä ole mitään semmoista tiettyä rutiinia. Joskus on silleen, että kun on mennyt hyvin peli, niin sitten pitää laittaa joku sama hiuspanta ja samalla tavalla hiukset, mutta ei mitään muuta. Mä oon ihan kaikki ruokainen, mutta juoma on kahvia Coca-Cola. I would like to ask from Ashley, do you have any idea what Vaikka is saying to you sometimes?